mä Irinalta kysyisin, että mitä pitäisi yhteiskunnan tehdä sellaisessa tapauksessa, jos vanhemmat on alkoholisteja, narkomaaneja ja ne lyövät ja hakkaavat ja raiskaavat lapsiaan ja pitää niitä likaisissa ja epähygienisissä olosuhteissa eikä anna niille tarpeeksi ruokaa, niin pitäisikö yhteiskunnan puuttua tilanteeseen jotenkin vai pitäisikö se jättää tämän perheen sisäisesti? Окей, есть такой вопрос. Как вы думаете, Ирина, если есть ситуация, когда родители пьют, они наркоманы, они алкоголики, они избивают своих детей, дети в грязи живут, то есть должно ли общество вмешиваться в эту ситуацию? Да, конечно, к сожалению, в России так же, как и в других странах, есть такие семьи неблагополучные. Tietenkin yhteiskunnan pitää puuttua ja valitettavasti Venäjällä ja muissakin maissa on tällaisia tapauksia. И это очень большая беда для общества. Ja se on tietysti erittäin suuri harmi yhteiskunnalle. До недавнего времени прекрасно действовало российское законодательство, основы которого были заложены еще в Советском Союзе. Ja tähän liittyen Venäjän nykyinen lainsäädäntö on toiminut erittäin hyvin ja tämän lainsäädännön perustahan on laskettu jo Neuvostoliiton aikana. И проводится постоянная работа по выявлению таких семей. Ja jatkuvasti tällaisia perheitä tietysti autetaan. Семей, которые действительно представляют реальную угрозу для здоровья, жизни и психики детей. Ja tietenkin on olemassa perheitä, jotka muodostaa todellisen uhkan lasten turvallisuudelle ja kehitykselle, psyykkiselle. И мы не считаем, что необходимо вводить какие-то новые нормы извне. Ja olemme sitä mieltä, että ei tarvita mitään uusia lakeja, vaan siis niin kuin Irina sanoi, nämä vanhat lait, jotka on olemassa, ne riittää. Pitääkö yhteiskunnan puuttua tämmöiseen perheen sisäisiin asioihin? Общество должно смешиваться в внутренних делах такой семьи. Конечно, общество вмешивается в внутренние дела таких семей, которые действительно являются неблагополучными. В полном смысле этого слова. Tietenkin yhteiskunnan pitää puuttua tällaisen perheen, joka todellakin on tämmöinen onneton perhe, niin sen sisäisiin. Есть разработанные четкие критерии определения этой неблагополучности. Ja on olemassa tarkat kriteerit siihen, miten tällainen perheen niin määritellään, tämä ongelmaperhe. Которые, в отличие от норм ювенальной юстиции, нельзя двояко трактовать. Что? В отличие от норм ювенальной юстиции, те нормы, которые прописаны были до сегодняшнего дня, не позволяют их объяснять разным смыслом. Это не наличие апельсинов в холодильнике. Да, то есть они четко прописаны и невозможно их интерпретировать по-своему. Eli tämä pointti oli siis tämä, että tämmöinen nimenomaan pitää määritellä tarkasti tämmöinen ongelmaperhe, eikä niin kuin tämä nykyinen länsimainen lastensuojelu tai tämmöisiä epämääräisiä mielivaltaisia määritelmiä, että voidaan millä tahansa perusteella suurin piirtein ottaa lapset huostaan. No niin, vielä kysymyksiä? Irinalle. Voidaanko Venäjällä käyttää lasten kasvatuskeinona tukistamista, jos lapsi toimii väärin? В России можно ребенка, как это по-русски, это ребенка, если воспитывать ребенка, там и взять волосами вот так вот. Его не возьмешь с волос. Нет, ну конечно, это какие-то крайние случаи, и это не принято в российском обществе бить детей, издеваться над ними. Tietenkään siis venäläisessä yhteiskunnassa ei ole yleisesti hyväksyttyä satuttaa lapsia tai lyödä lapsia tai pahoinpidellä lapsia. Se ei ole yleisesti hyväksyttyä venäläisessä yhteiskunnassa. Да, если обществу становится известно, что издеваются над детьми, конечно, таких детей изымают из семьи. И родители лишают родительских прав. Ja tietenkin Venäjällä, mikäli jotakin käy ilmi, että jotakin lasta todella pahoinpidellään, niin silloin vanhemmilta voidaan ottaa pois niin sanotut vanhemman oikeudet. И заставляют делать уроки в России детей. Это нормально считается в России. Еще музыкой заниматься. Да. Заставляет вырастать хорошими людьми. Я бы хотел сказать, что не надо путать наказание детей с избиением. Это разные вещи. Ja tämmöistä niin kuin Anatoli Artjuk on siis Vitali Milanovin avustaja, niin hän huomautti, että tällaista lasten niin kuin kurittamista niin kuin ei pidä sotkea lasten pahoinpitelyyn, että ne on kaksi eri asiaa. Никто не отберет ребенка, если мы дернули за ухо, за волосы или ударили по попе ремнем. Это нормально. Ja Venäjällä jos esimerkiksi tukistetaan tai
tapahtuu tai lyödään läpsästään takapuolelle, niin ketään lasta ei sen takia oteta huostaan Venäjällä. Tai tukistetaan. Niin, на голову, если... Да, это нормально, да. Если не вырывать голову вместе с волосами, отрывать, да? Niin se А riippuu, дёргать, это siis нормально. jos ei niin revitä nyt hiuksia irti päästä, siis sehän on tietysti pahoinpitelyä, mutta Semmoinen pieni. Надо понимать, niin, pieni, niin. надо понимать ненависть, агрессию и любовь, с которой родители воспитывают ребенка. Niin, eli on erotettava toisistaan siis tämmöinen niin kuin aggressio ja viha, ja niin se on erotettava siis rakkaudesta, jolla lapset ja aikuiset kasvattavat lapsiaan. Многие мои друзья благодарны родителям за то, что они были наказаны, в том числе и легким подергиванием за волосы. Они теперь всю жизнь не курят и не пьют. Eli esimerkiksi eräät hänen tuttavansa lapset jopa lopettivat tupakan polton ja viinan juomisen, kun heitä hieman tukistettiin. Eikö niin? Да, то есть какие-то ограничения, если вводятся, то во благо. Eli jos jotain tällaisia, ja Irina tuossa sanoi, mä en ehtinyt kääntää sitä, mutta tietysti Venäjällä lapset tekee läksyjä, niillä on harrastuksia ja muuta, ja lapset sitten niin kuin tietysti määrätään tekemään läksyjä ja määrätään harrastuksiin, ja eihän sitä nyt voi niin väkivaltana pitää. Mutta mä haluaisin tuohon kysymykseen niin omalta osaltani, kun mä kuitenkin olen tämän tilaisuuden järjestäjä, niin huomauttaa sen, että Suomen sosiaaliviranomaisethan suhtautuu venäläisiin perheisiin erittäin rasistisesti ja vihamielisesti, ja niin kuin näitä kaivellaan näitä niin kuin tukistamisia tai läpsäsyjä tai muuta niin kuin ihan eri tavalla näistä venäläisistä perheistä. Ja tämä liittyy tähän 2010 STM-suositukseen, jossa nimenomaan väitetään, että Somaliassa ja Venäjällä on niin kuin lasten pahoinpitely sallittua, ja muun muassa Maria-Kaisa Aula levittää tämmöistä niin kuin pöyristyttävää, rasistista, suorastaan niin kuin vihapuhetta venäläisiä perheitä vastaan Suomessa. Eli väitetään, että siis tämmöinen on Venäjällä jotenkin niin kuin laajasti käytössä ja muuta. Mutta tämä ongelma nyt oli siinä, että mikä on se toleranssi, että Suomessahan tämä, kun Suomen Maria-Kaisa Aulan niin aloitteista paljolti niin Suomen sosiaaliviranomaiset suhtautuu venäläisiin äiteihin rasistisesti, niin se toleranssihan on niin eri, että venäläisillä äidillä ei ole mitään toleranssia, mutta suomalaiset äidithän saa tukistaa lapsia niin paljon kuin ne haluaa. Ja sitten tietysti se, mitä Suomessa lastensuojelu tekee venäläisille äideille, nyt näille 10 äideille, jotka on kertoneet näistä ongelmistaan, niin sehän on myös väkivaltaa, eikö niin? Sehän on myös väkivaltaa näitä perheitä kohtaan, näitä äitejä kohtaan. Ja tämä haluaisin niin tähän lisätä. Nikolaille olisi kysymys. Joo, mun täytyy pikkasen kääntää nyt, mitä mä sanoin. Я только сказал, что добавил, что финские социальные службы и финские это детские омбудсмены, это Мария Касаула, которая очень русофобски относится к русским. То есть это русских преследуют, постоянно обвиняют о том, что они якобы избивают своих детей, наказывают и так далее. То есть и практически ситуация такая, что русские матери не имеют права наказывать, а финские имеют право, потому что русских мотивируют просто. То есть это, А вот можно мне задать вопрос? Откуда у вас такая информация о том, что в русских семьях? Нет, он так не говорил, это я сказал, что в Финляндии вот эта социальная служба так считает. Сейчас это